Jätkä joku hiton fägäri. Homo. No haloo! Tajutteeks te, että joku leikkii vaan Photoshopilla? No eiköhän me jo tiedetä, millä vehkeellä sä tykkäät leikkiä kenen kanssa. Hito pellet. Kattokaas, Larin tyttöystävä tuli jeesaan. Tää on vaikka sairas läppä. Ei näis näytä aidoilta. Arvaa, mikä ei näytä aidolta. Se, että meidän kapu onkin tällainen valehteleva takatuppari. Mä en oo mikään homo. Että pidä turpas kiinni. Sä taidat kerjätä verta nenästä. Mäksä kouluttaa sua? Sä et oo se arvonen. Kuka näistä oikein levitellyt? Tajutteko, että nämä on feikkejä? Käsäkin uskon näin. Lähtää niitä noista. Painu helvettiin. Ai mä en ookaan liian nuori sun kämppikseksi. No jos sä vaan hoidat omat jälkesi ja vuokra tulee ajoissa, niin ei ole mitään ongelmaa. Hei, saataisko mekin tietää, mistä on kysymys? No mä oon joutunut katella uutta luukkua, kun sen putkirempan kanssa tuli ongelmia. Joo, niin puhuttiin isäs kanssa. Se kertoo myös, että saattaa mennä jonkin aikaa ennen kuin pääset muuttamaan. Jep, eikä mulla loppuelämä aikaa odottaa. Voitan sä tännekin jäädä. Hei, sori, mun tarvis nyt saada tietää, että otaks sä tän tarjouksen vastaan vai et? Joo, joo, totta kai mä otan. No tässä on sitten tilinumero, niin tohon vaan siirret takuuvuokra. Hoituu. Ei muuta kuin tervetuloa kämppikseksi. Jenni! Moi, me ihmeteltiinkin, että mihin asti sä ehdit karata. Mua alkoi ahdistamaan Amandassa. Tuntuu, että kaikki kattoo mua pahasti. Eihän kukaan asiakas siellä tiedä sun vauvojen vaihdosta yhtään mitään. Mä otin sulle salaatin mukaan, kun sulla jäi lounas syömättä. Kiitti. Mutta ei ois tarvinnut. Ei mun ruokahalu tästä parane. Mä tiedän, että sua varmaan huolestuttaa se syytteiden nostaminen, mutta tärkeintä, mitä sä nyt voit tehdä, on pitää huolta itsestäsi. Eli nauttia Amandan ruuista ja elämästä vielä kun voin. Vankilassa ei enää sitten nautitakaan. Sen mä tiedän kokemuksesta. Eihän se ole varmaa, että sut tuomitaan. Mun juristi yritti sanoa tota samaa. No niin. Mutta se tekee vaan työtään. Mä luulen, ettei mulla ole mitään mahdollisuuksia. Kuka ikinä ton tekikin, tää oli tosi törkeetä. Niin Lari kuin suakin kohtaa. Sillä tyypillä täytyy olla suht köyhä elämä, kun ei muuta tekemistä keksinyt. Antaa muitten nauraa. Mua ei ainakaan kiinnosta yhtään, mitä musta ajatellaan. Sä oot varmaan nyt onnellinen, kun ei enää tarvi olla salasuhteessa. Tekö näet kuvia ootte levitellyt? Mulle ei mitään mielenkiintoa näpertää tällaisia hikisiä lippusia. Tollasilla näytetään kaapin paikka ihan muilla keinoin. Just ton teidän typerän asenteen takia Lari ei voi samaan aikaan pelata lätkää päättää itse kenen kanssa seurustelee. Sä siis myönnet, että noi kuvat on ehtaa kamaa. Sanois mä niin? Te ootte kaikki suvaitsemattomia pellejä. Voitte olla varmoja, että mä etin käsin sen, joka pilas Larin elämän. Pusi, pusi, lähetä. Arvaa, miltä sä näytit, kun mä kastelin sut. No, ihan tän näköset. Mitä? Severi, sähän oot ihan läpimärkä. Kaisla kasteli mut. Severi antoi luvan, sitä paitsi se oli mun vuoro. Poika on näköjään löytynyt kaltaistaan seuraa. Ja mä oletan, että jäljet on myös siivottu. Voitko antaa rahaa? Mä vien kuulun jälkeen Kaislan kaakaolle. No ei tipu, tuutte kaakaolle tänne kotiin, niin säästyy sekin penni. Mä haluan mennä Mooseen. Se on tärkeetä. No, mutta sitä ennen meet vaihtaa vaatteet. Sähän tulet vielä kipeäksi noissa. Ja joudut juomaan kaakaolta kotona. Nimenomaan. Tyhmä aivo! Sit kun faija kertoi, että sen putkirempaa yhteydessä on löytynyt hometta, niin mä kelasin vaan, että parempi etsiä kokonaan uusi kämppä. No tollaset remontit vie kyllä varmasti aikaa.
Onhan se nähty jo Liisa ja Ismonkin asunnon kohdalla. Noi homehommat on kyllä hankalia. Mutta ootko sä varma, että sä haluat jakaa asunnon ihan vieraan ihmisen kanssa? No, miksei? En mä niin paljon tilaa vie. No, mun puolesta teet ihan niin kuin itse haluat. Kunhan asiat on selvillä sun vanhempien kanssa. Täytyy sanoa, että sä oot kyllä aika aktiivinen ikäiseksessä. No, sit mä oon jättiin mullekin samalla kämpä. Mikä vika sun huoneessa on? Ei mikään. Kunhan vitsaili. Onhan se tavallaan siistiä päästä omille asumaan. No joo, mut kyllä mä varmaan jatkossakin ravaan teillä koko ajan. Tekemässä läksyjä ja hengailemassa sun kanssa. Ja tietysti syömässä. Mielellään. Kuule, laitapa se tilinumero tähän kansioon, niin pysyy. Kaikki tärkeät paperit tallessa. Kiitos. Ja sinä, Apina, saat olla tyytyväinen, että sulla on paikka, missä sulta välitetään. Joo, joo. Herranjestas. Ei ole totta. Mari on vedetty kaapista ulos. Miettikää nyt. Ei oikeuslaitos voi mitenkään todeta mua syyttömäksi. Mä laadin sulle sen sun terveydentilaa koskevan lausunnon. Poliisikuulustelun jälkeen. No mitä siitä? No se todistaa, että sä olit pahasti poissa tolalta sen vauvaepisodin aikana. Kyllä tommonen on painava argumentti oikeudessa. Totta. Parhaimmassa tapauksessa voidaan todeta syyntakeettomaksi. Ei mun juristi puhunut tommosesta mitään. Niin vastahan syyte nostettiin. Ehkä se ei ole kerennyt perehtyä kaikkeen aineistoon. Luuletteko te, että mulla olisi mahdollisuuksia pysyä vapaana? Todellista. Joo, kyllä haluan poistaa kaikki viestit. Ei helvetti. Eikö sun pitäisi olla koulussa? Ei kun oli joku opettajan kokous. Päästi aikaisemmin. No sitten täällä on varmaan jo ruoka valmiina. Joo, sori. Mä en tiedä, että sä tuut näin nopeasti. Etkö sä aio vastata? Laita vaan sen ruoan. Niin sitä pitää. Miten Severin meni se Kaislan kanssa? No hei, saako viedä sen Mooseen treffeille? Sekä parempi flaksi kuin mulla. Silloin Mimmi kainalosta on ikäisenä. No itsensä kaltaisen riivin on se on löytänyt. Mistäs nyt tulee? No sieltä mistä ennenkin. No, Severi kenkkuli taas Ismolle. No mä luulen, että se on lopettanut. No niin minäkin. Mutta se asenne ja käytös ei ole muuttunut mua kohtaan tippaakaan. Vaikka mä autoin sitä löytämään Kaisla. Pitäisikö mä nyt soittaa Lasselle ja kysyä sitten jotain? No en minä nyt viitsi huolestuttaa Lassea tällaisen asian takia. Lassella on ihan tarpeeksi huolta, löytääkseen Paula. No sit meidän täytyy jotenkin yhdessä saada se muuttaa asennetta. No se ipana ei lämpeni meikäläistä kohtaa, vaikka mä hakisin sille kuun taivaalta. Rullahan se. Itse asiassa kaikki tuntuu luistavan tällä hetkellä paremmin kuin hyvin. No jaa. Sä näytät äsken jotenkin synkältä. Mut se ei ole varma, että kaikki on okei. No mun pitäisi maksaa yhden kämpän takuuvuokrat, eikä mulla ole yhtään rahaa. Se etkö sä Helsingistä pois muuttamassa? No en oo. Pari kerrosta ylemmäs vaan, yhden Heidin kämpikseksi.
Miksi just Heidi? Onks Heidis jotain vikaa vai? No siis se on säätänyt jotain Jannen kanssa. Ne joutui oikeuteen ja kaikkea, kun Janne oli alaikäinen. Oho. Siinä on naisin varuillani. No älä huolissas. Mä kattelen vähän nätimpiä tapauksia. Muistatko muuten, mihin me viimeksi jäätiin? No tietty. No hyvä. Sit voit näyttää mulle varmaan parit flipit. No älä unta nää. Kyllä mä näen. Ja pidän susta tosi tiukasti kiinni. Teillä oli salattia ja teille italialaista herkkua. Kiitos. Voitaisko me jutella? No nopeasti sit. Mulla alkaa just työt. Mä oon pahoillani, että OJ vietiin sulta Jossilta. Tää ei oo saanut ristäytyä tälleen käsistä. Olisit miettinyt sitä ennen kuin meit möläyttämään vauvojen vaarista koko Amandan kuulen. Mä oon tehnyt monta anteeksi antamatonta asiaa. Mut jos mä voin mitenkään korvata tän teille. Me ollaan Ossin kanssa menetetty lapsi. Me joudutaan ehkä oikeuteen kaappauksesta. Miten sä ikinä luulet, että sä voisit korvata tän? En mä tiedä. Anteeksi, kun mä häiritsin. Moi. Moi. Löysitsä sen? Joo. Kunhan tää on pojan vieressä ja laulat OJ:lle, tai siis Oliverille jotain tuutulaulua, niin se nukahtaa varmasti. Pään silittely auttaa. Anna pojalle suukko mun puolesta. Totta kai. Sebastian, odota. Voidaan me mennä samaa matkaa, kun mulla olisi tärkeää asiaa. Mä tarjoan vielä toiset. Mä pitää olla kotona kohta. Ei sun tarvi maksaa, kato. Talo tarjoaa. Mulla on tänne ikävät suhteet. Miksi? Kaikki bisneksiä. Mulla ei kannata lesota. Mä köytin kerran välkellä meidän luokan pahimman leukkiä ja hyppinen rullaa lipputankoon. Sä et oo kyllä yhtä paha. En ois kyllä uskonut, että rullalautailu voi olla näin kivaa. Kai niin, kun sä oot tommonen luonnon lahjakkuus. Mä olin ihan kökkä. Mut onneksi olit kärsivällinen. Niin kuin aina. Snadisti kyllä harmittaa, että se meidän juttu meni sillain ristiin. Jos olisi just silloin tullut jäyttä parista, niin... Mitäs teille laitetaan? Yksi latte, kiitos. Mulle limu. Kyllä mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Vastaavaa. Se on vaan joku puhelinmyyjä varmaan. Mä juttelen mieluummin sun kanssa. Koska ne karsinat sille leirille järjestetään? No, ei sit ollut oikein puhetta. Kysy, hyvä mies, ennen kuin on liian myöhäistä. Joo, totta kai. Se leiri onkin ainoa vaihtoehto. Tai siis paras mahis mun uran kannalta. Mä aion mennä sinne karsintoihin ja päästä leirille. Vaikka mikä olisi. Se on miehen puhetta. Eikä se ole itsestäänselvyys, että sä ylipäätään oot voinut harrastaa jääkiekkoa. Se on vetänyt tällaisen yksinhuoltajan välillä melko tiukille. Mutta ehkä se maksaa takaisin joka pennin, kunhan sä pääset käsiksi NHL-mailoihin. Ei, anna olla vaan. Mene pakkaamaan kamat, niin et myöhästy harjoituksesta. Mulla on oikeastaan vähän heikko olo. Kurkku kipeä ja
Vähän oksettaakin. No ei muuten, mut koutsi on kieltänyt tulemasta reeneihin, jos on joku virus. Eihän se estä seuraamasta kaukalun laidalta. Mut mä haluan tartuttaa muita. No jää sitten kotiin. Ootpa ainakin karsinnoissa kunnossa. Ja kyllähän mä tiedän, että sä teet kaikkes unelmas eteen. Moi. Mitäs täällä menee? Mainiusti. Oliver simahti vihdoin ja samalla loppui sen vikinäkin. Kyllä poika mut jo äidikseen tuntee. Meille on vieras. Mitä sä täällä teet? Jennillä on sulle asiaa. Moi kiinnosta mikään, mitä sulla on sanottavaa. Häivy mun silmistäni. Voisit sä kuitenkin... Oletko sä kuuro vai tyhmä? Ulos täältä. Kuuntele nyt, mitä sillä on sanottavaa. Mä en kuuntele muita kuin oikeuden tuomaria, joka toivottavasti passittaa ton linnaan loppuiäkseen. Mitäs pelimies? Miten meni treffit? Mitä sä kysytit vaan treffeille? No pikkulinnun laula. Täällä olisi pöperöt pöydässä. Jos ruoka olisi just tällä kertaa vaikka ilman kiukuttelua. Sulhan taitakin olla nälkä. Kiitikö autoisi mua? Oho. No tällaiset kiitokset onkin harvinaista herkkua. Kertoisitko mulle vielä, että mitä mä oon tehnyt ansaitakseni nämä kiitokset? Ilman sua mulle ees tyttöystävää. Vai tyttöystävää? No, eipä kestä kiittää. Ainahan mä autan sua, kun vaan voin. Hei, mitä sä yksin täällä pimeässä istut? Oletko sä saanut lisää huonoja uutisia? Hei, Jenni. Soittiko sun asianajaja? Ei. Kaikki vihaa mua entistä enemmän. No eihän vihaa. Me ei ainakaan vihata. Sä tarvit nyt vaan jotain muuta ajateltavaa. Mä en saa rauhaa ennen kuin mä oon hyvittänyt mun tekoni. Ja ainoa keino on mennä vankilaan. Se on mulle ihan oikein. Eihän se nyt ainoa keino voi olla. Mä oon yrittänyt jo pyytää anteeksi Sindiltä ja Sebastianilta ja Isabellalta. Ihan turhaan. Mikään ei vie pois sitä tuskaa, minkä mä oon muille aiheuttanut. Mun tekee mieli jotain hyvää. Haluatko sä jotain? Mä oon ihan ok. No jos mä tarjoan. Ei sun tarvi. No ei, mä haluun. No moro, faija. Sori, mä en ehtinyt äsken vastaan. Ei täällä mikään koti-ikävä ehdi tulla. En mä sä aluksi tajunnut, että Lontoa voi olla näin huikea mesta. Lontoa? Onko yhtään parempi olo? Paljolta. Kuumekkain nousemassa. Ota sä ilmoittanut valmentajalle. No hyvä. Lepäilet nyt vaan, niin sä oot sitten taas parissa päivässä kunnossa. Mä käyn lenkillä ja tuon apteekista jotakin, millä toi taltutetaan. Moi moi! Moi. Tulin katsoa, miten sul menee. Tajuut sä, että sä oot pilannut mun elämän.